Kappaleessa ei havaittu silmämääräisesti tutkimalla kosteuden aiheuttamia vahinkoja. Kokeessa määritetään kuivan havupuun puristuslujutta syiden suuntaisesti. Käsittelemätön puu on huomattavasti lujempaa kuin kyllästetty puu. Kappale kestää syiden suuntaista puristusta huomattavasti enemmän kuin syitä vasten kohtisuoraa rasitusta. Videossa olevat kappaleet ovat kuivaa havupuuta. Kappaleen suhteellisen kosteuden kasvaessa lujuus heikkenee lineaarisesti. Testeissä käytetyt kappaleet ovat identtisiä, joten näin ollen tulokset ovat vertailukelpoisia. Seuraavassa leikkeessä näkyy kappaleiden lopulliset puristuslujuudet.